Ei me poistettu sitä. Poistettiinhan. No niin, alkoi jo. No niin, hei täällä taas tämä Gamer Zeta. Tai sori mä sanoin vähän väärin, Chimp Guy. Niin me tänään kuvataan, mä oon vähän se tän takia suuttunut, kun tää tuo mun pikkuveli on niin vitu ärsyttävää. Oi vittu. Ota nyt tuolta tulee homma. Jos tulee silloin tunnin video varmaan. Niin varmaan. Jos Hugo sais poistettua ne yhdet videot. Ei vittu, kaikki tulee. Ota, meikä ottaa tää paremman se. Noin. Tokarokko meikä nyt ottaa. Kattokaa munkin kanava sitten, kun mä alan tekee, sit kun mä saan paremman puhelimen. Kun mä alan tekee videoita taas. Vähän parempia videoita alan tekee. Alan tekemään. Niin, subatkaa tää Mankids-kanava. Mankids-kanava. Me vaihdetaan kohta. Mä pelaan yhden matsin vielä. Ei! Hei, mä laitan paussille. Jatkuu. Niin tämän kanavan nimi tulee olemaan Mankids. Meikä tulee pelaa tätä ja Minecraftia. Ja tää on niinku PewDiePie kanava vähän niinku. Ottakas näin. Hakkasin tosta pikkuveliä kylkeen, kun se ärsytti mua koko ajan. Sori, kun heiluu nyt.